Joo, ollaan Kaldai vierailualueen pohjoisosissa, eli Utsjoen kunnan alueella. Tosiaan tunturikoivikossa tai entisessä tunturikoivikossa, jossa vajaa 20 vuotta sitten niin oli tämmöinen tunturi- ja hallamittarien kahden mittariperuslajin massaesiintymä. Ja se kesti 2-3 kesää ja johti siihen sitten, että koivikko kuoli kauttaaltaan. Ja tietenkin iso tekijä siinä on se, että ollaan myös poro- ja kesälaidualueella, jolloin koivu ei pääse uusiutumaan. Että tämmöinen mittarituho, niin tämä kuuluu tämmöiseen tunturikoivikon ekologiaan ja niitä on aina tapahtunut. Ja sitten jos paikalla sattuu olemaan suuria laiduntajia ja kasvissyöjiä, niin tilanne johtaa siihen, että koivikko lopulta kuolee ja siitä tulee tämmöinen pökkelikkö ennen kuin sitten nämä koivut lakoaa maahan ja seurauksena on sitten tästä sekundääripaljakkaa. Eli vähän tunturikankaan tapaista kasvillisuutta. Eli kun tämmöinen koivikko on 2-3 kesänä sitten mittarin toimesta syöty ja samoin sitten kaikki vesat, mitä nämä kuolevat koivut, niin koittaa tuottaa ja kasvattaa, niin syödään porojen toimista, niin siinä vaiheessa nämä koivut kuolee ja samalla kun ne kuolee ja on lehdettömiä, niin tähän kenttäkerrokseen paljon valoa. Ja sitten kun mittariperhosen toukat on syönyt ja ulostanut paljon, ne on lannottanut samaan aikaan tätä kenttäkerrosta, niin lannoitusvaikutuksen ja valon vaikutuksen ansiosta ja sitten myös sen, että ne toukat myös pureskelee noita variksenmarjoja ja varpuja ja sillä lailla tappaa ja saattaa jopa syödä niitä, niin tämä yhteisvaikutus johtaa siihen, että tämmöinen sekundääripaljaksi muodostuva alue niin aluksi heinittyy voimakkaasti. Ja tietenkin kun se heinittyy voimakkaasti, niin sitten myös paikalle voi tulla lisää poroja ja samalla syödään sitten koivun taimet. Ja tämä heinittyminen kestää sen 10 vuotta, jonka jälkeen pikkuhiljaa sitten tämä varpukasvillisuus, joka siellä on ollut aikaisemminkin koivikossa, niin palautuu tähän niin kuin tällä alueella on nyt palautunut. Ja sitten meillä on tämmöistä lähes niin kuin tunturikangas varpukasvillisuutta, kun nyt ollaan tässä vaiheessa, että varsinaista massaesiintymästä on kulunut 20 vuotta. Ja tälläkin alueella joitakin yksittäisiä koivun taimia on havaittavissa ja siitä niin kuin nähdään, että koivun siemenet kulkeutuu kyllä tälle alueelle edelleen tuolla ympäröivistä koivikoista. Ja tämä on niin kuin vielä palautettavissa koivikoksi ja se tulisi palautumaan sitten ilman tätä kesälaidunuspainetta. Ja tällä alueellakin nähdään myös tämä pakkasraja tässä ympäristössä, että siellä tuolla alempana meillä on ihan täysin hengissä olevia koivuja, mikä johtuu siitä, että tuolla alhaalla laaksossa talvella lämpötila menee niin kylmäksi, että mittariperhosten munat tuhoutuu, että päästään tuonne alle 34-36 pakkasasteen, niin ne häviää talvella sitten nämä munat. Ja toukat syö hyvin paikallisesti kuitenkin niin niitä lehtiä siitä lähiympäristöstä, niin meillä jää tuo koivikko täysin henkiin tuonne laaksoon jo edelleen onneksi. Mutta nyt jos meillä talvet lämpenee lisää, niin myös lämpötila noissa laaksoissa säilyy korkeampana ja siellä ei enää tapahdu tätä talven kovien pakkasten aikaan saamaa monien tuhoutumista. Ja voi olla, että tulevaisuudessa sitten menetetään tuolta alempaakin pikkuhiljaa noita koivikoita. Ja samoin tämmöisiä otollisia olosuhteita sitten näille mittariperhoslajeille niin tulee useammin, että perinteisesti tämmöisellä vähän mantereisimmilla alueilla niin niitä on tullut melko harvakseltaan näitä tämmöisiä mittarien massaesiintymiä. Että edelliset voimakkaat suuret mittariesiintymät oli 1960-luvun puolivälissä ja siitä mentiin lähes 40 vuotta eteenpäin ennen kuin tuli näin voimallisesti uudestaan ja nyt tuli myös uusi laji alueelle, eli hallamittari, joka sitten sietää huonommin vielä pakkasta kuin tämä tunturimittari, joka perinteisesti näillä alueilla on ollut, mutta se voidaan lähestyä sitä samaa syklisyyttä, mikä tuolla rannikolla on, että 10 vuoden välein toistuu sitten tämmöisiä mittarin
massaesiintymiä myös täällä Suomen tunturikoivuvyöhykkeessä.